Mit kanssa tota noin, sun on kauhea täpinä päästä, niin... Katsotaan, onnistuuko vielä tällainen juttu. Kuinka tää käy? Kaatuu suunika, niin... Noin. Ola. Noin. On. Huhhuh. Joo, mulla rupes niin väsyy paikat lopussa, että ei tää tullu hommasta yhtään oikein mitään. Tää meni aina vaan surkeammaksi. Sitten yliyrittäminen, se on saakeli sellainen. Mm. Sä yrität liikaa, tukaa pysää ihan pikkasen vähän. Lähde luikaa. Sä teet tänne hoita kauheet tortut. Kauheet tortut tein tänne. No. Tätä se katso, jos kato niin kovasti lähdössä. Vielä vähän. Et sä huikaat ihan vielä. Se olisi niin lähtötäpinöissä tota. Tuonne kato missä lukee. Kyllä sä sinne vielä pääset. No niin. Niin sä pääset sinne toisten kanssa, niin toisten kanssa pääset sinne. Jos virkkaa, niin mä ostan sitä, mutta saisi jäädä asua, sä jää sitten asua tänne kuitenkin. Niin, et sä nyt minkään lähde sitä vielä, et sä vielä. Se alkaa varmaan loppu joko akku taikka sitten filmi. Filmistä on 5 minuuttia jälkeen. No niin, sä lähdit.